Moikka kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Hei! Hei! Meiltä on monesti pyydetty sellaista videoaiheesta, jos on siis harkitsemassa maalle muuttoa, niin että mitä pitää ottaa huomioon, jos mä haluan muuttaa maalle. Ai se oli tämän videon aihe. Mä mietinkin, että mitä me tänään kuvataan. Ja mä istutin sut siihen, että nyt jutellaan. Joo, eli mitä pitää ottaa huomioon, jos on muuttamassa maalle tai edes harkitsemassa asiaa. Ja sitten siihen liittyen tietenkin, että nyt kun me ollaan asuttu reilu vuosi, puolitoista vuotta melkein kohta, niin mitä me ollaan opittu nyt tämän vuoden aikana. Tai onko joku asia vaikka yllättänyt meidät tai jotain. Niin tämä on minusta aika hyvä teema. Me ei olla hirveästi avattu sitä näin syvällisesti. Me voitaisiin höpötellä kaikkea, mitä mieleen tulee. Ja tätä on paljon toivottukin. Kyllä. Mutta me ollaan siis nyt reilu vuosi asuttu maalla. Pohjustuksena, jos siellä on uusia seuraajia, niin me muutettiin siis vuosi sitten kesäkuussa tänne vanhalle maatilalle. Ja muutettiin kaupungista, ihan metron varresta, kerrostalokolmiosta, ihan erilaista elämästä, hypättiin täysin erilaiseen elämään. Ja asutaan keskellä luontoa, palvelut on kyllä 8 kilometrin päässä, mutta me ollaan sopivasti kuitenkin täällä niin kuin omassa rauhassa. Joo, sillä tavalla, ettei naapureita näy kyllä missään niin kuin ilmansuunnassa. Ei näy. Kattelee toisin kuin ennen. Silloin näkee kyllä, kun avasi verhot, niin voi ei, naapurit. Me ollaan paettu tänne nyt tälle. Joo, erakoidut. Erakkolifea. Tätähän silloin, kun me ruvettiin tätä pähkäille, että pitäisikö muuttaa tänne, niin just niin kun lähimmäiset pelkäs sitä, että erakoidutaanko me. Että sit ne ei enää näe meitä. Sitten jotkut epäili sitä, että näkeekö noita jalkaisia enää sitten, että onko tossa nyt ideaa. Ja mä oon kuullut kanssa monelta muulta, mulla on tullut viestejä siis ihmisiltä, jotka haluaisi muuttaa maalle, mutta niiden lähimmäistä on ollut silleen, että ei kannata, että te vaan niinku erakoidutte ja että just palvelut on liian kaukana ja ei se ole järkevää. Mun mielestä itse asiassa yksi just parhaimmista puolista on ollut se, että itse asiassa me ollaan niinku paljon enemmän tavattu meidän naapureita kuin kavereita. Niin kuin sillä tavalla, siis, jotka aikaisemmin kaupungissa ollaan käyty tyyliin kahvilla vaan nopeasti ja sille ei olla edes kerätty, mutta nyt on ollut sillä tavalla, että nämä kaverit on tullut tänne ja ollut useamman yönkin vaikka täällä yötä ja ollaan itse asiassa paljon oltu paljon läheisempiä. Joo, on ollut yökylässä. Itse asiassa just eilen lähti meidän hyvät ystävät, jotka oli yökylässä meillä. Ja tämä muuten kannattaa ehkä ottaa huomioon, kun katsoo sitä paikkaa, että siinä on montakin asiaa, mitä pitää ottaa huomioon, mutta myös se, että millaiset ne tilat on, että sitten, jos on vähän kauempana se paikka, mitä on se nykyinen paikkakunta ja ne läheiset ja muut, niin että onko semmoista majoitustilaa. Meillähän ei ole tuossa talossa oikeastaan hirveästi, että me nukuttiin samassa huoneessa meidän ystävien kanssa, mutta sitten kesällähän meillä on täällä näitä niinku rantarakennuksia ja tönöjä, että kyllä sitä pystyy nukkumaan kesällä missä vaan, vaikka teltassa pihalla. Mutta se on ehkä yksi asia, mitä voi ottaa huomioon, että jos haaveilee, että asuisiko niinku kauempana. Mikä on tosi hyvä juttu, niin mun vanhemmat on ollut täällä nyt jo yli puoli vuotta. Ja siitä on ollut kyllä tosi iso apu. Kyllä. Ja se, että ollaan oltu myös aika läheisiä heidän kanssaan. Niin, kyllä. Ja mun mielestä ihan varten otettava ajatus miettiä sitä, että jos on läheisiä, just perheenjäseniä, vanhempia, isovanhempia, jotain, jotka kans ehkä vähän harkinnut tätä, että olisiko semmoinen paikka, missä olisi kummallekin asuinpaikka, tai sille, että toiset tulee mökkeilemään sinne, että siellä olisi vaikka parikin rakennusta, koska tämmöisiä kompleksejahan myydään. Niin, kyllä. Niin sitten siinä on puolisun toisin apua, että varsinkin jos miettii isovanhempiakin, jos tarvii apua jossain jutuissa, niin kun sä oot käynyt auttaa vaikka rakennushommissa siellä ja muissa, ja sitten taas me saadaan lastenhoitoapua sieltä, kyllä. Ja isovanhemmathan tietenkin nauttii, kun saa olla lasten kanssa. Että tässä on monta juttua, että tämmöisiä kannattaa miettiä. Mutta enemmän lukenut sitä, että pystyykö asua vaikka samalla tontilla isovanhempien kanssa tai omien vanhempien kanssa, mutta tämähän riippuu taas ihmisistä ja suhteista. Ja me pystytään ainakin tosi hyviä. Ja meillä on iso tontti, että meillä on tässä pieni hajurako vanhempia, mutta sitten sopivan lähellä kuitenkin. Että kaikilla on kuitenkin se oma rauha, niin kuin varmasti tarviikin sitten. Kyllä. Meillähän on mennyt tämä vuosi tosi hyvin ja meille ei ole tullut hirveästi yllätyksiä. Meillähän tämä koko homma alkoi silleen, että tämä paikka hommattiin niin, että me asuttiin vielä Espoossa. Ja me ei oltu ihan varmoja, että onko tämä edes mahdollista muuttaa tänne. Että tämähän oli puoli vuotta meillä sitten sellaisena lomailupaikkana. Me käytiin viikonloppuja viettää täällä. Ja se oli vielä semmoista harkinta-aikaa siinä mielessä, että meidän piti selvitellä asioita, että pystytäänkö me muuttaa lähinnä tulojen suhteen ja sitten se, että kun meillä oli omistusasunto Espoossa, että myydäänkö vai mitä sille tapahtuu tai pystyy tekemään, että päästäisiin muuttaa. Että näitä me punnittiin se puoli vuotta. Lähinnä järjesteltiin käytännön asioita. Että just se tulopuoli ja sitten asunto ja kaikki. Ja sitten, mutta sitten loppujen lopuksi kuitenkin vähän
hypättiin vaan sitten. Että, niin kyllä. Niin, siitä piti ottaa riskiä, että me mietittiin paljon ja sitten se meni vähän siihenkin, että onko nyt mahdollista ja mitä jos. Niin ei sitä kannata liikaa niin kans jossitella. Sitten voi jäädä kaduttamaan, että jos on sellainen mahdollisuus, että tuntuu hyvältä, niin kyllä siihen mun mielestä pitää vaan tarttua sitten. Niin, mutta totta kai tarvitse tyhmä olla, vaan voi suunnitella ja miettiä asiat ja totta kai niin miettiä näitä juttuja, mutta ei niin liikaa. Mutta just loppujen lopuksi niin kuitenkin... Niin kuin, kyllä sieltä pääsee pois. Monesti se voi jäädä vain niin unelmoinniksi, että loppujen lopuksi sun kuitenkin pitää ottaa se ensimmäinen askel siinä. Niin, kyllä. Että niin kuin, ei voi jäädä välttämättä niin kuin ihan odottamaankaan vaan niin loputtomia, että, niin kuin, että se tapahtuu se asia vaan niin kuin jotenkin ihmeen kaupalla. Mutta kyllä siinä määrätty asia niin kuin joutuukin odottelemaan ja joutuu odottaa sitä oikeaa aikataulua, mutta sitten loppujen lopuksi pitää olla sille hereillä, että koska pitää ottaa se ensimmäinen askel niiden unelmien eteen. Ja voi sitä aloittaa, jos on mahdollisuus, niin just tällä pienesti, että ensin viettää niin kuin lomia siellä. Niin kuin, mullakin on niin kuin sellaisia sometuttuja, kellä on niin kuin 2 paikkaa. Et jos on mahdollista, että pystyisi olemaan se kaupunkikämppä ja sen aikaa sitten ottaa sen jonkun niin kuin maalta, jonkun paikan, missä kävisi viettää aikaa sitten. Ja sitten, mutta tässäkin on niin monta asiaa, mitä niin kuin jokainen omalla kohdalla ottaa huomioon, että työthän on niin kuin yksi, mikä vaikuttaa paljon, että että mitkä ne välimatkat on, onko sulla joku konkreettinen työpaikka jossakin, tai ootko halukas muuttamaan sitä sun työpaikkaa jonnekin muualle, tai onko etätyömahdollisuus, kun meillähän on siinä mielessä niin kuin ihannetilanne, että me pystytään tekemään kotiin-käsin töitä. Tätäkin on kysytty paljon, että käyttekö sitä niin töissä ollenkaan? Tai ei nyt paljon, mutta aina välillä tulee joku kysymään, että käyttekö sitä töissä? Niin me siis käydään töissä, mutta me tehdään kotona töitä, koska me tehdään siis some ja sisällön tuotanto on meidän työtä. Eli me kuvataan videoita ja valokuvia ja näin. Niin me tehdään kotoa käsin pääasiassa töitä. Niin meillä on siinä mielessä ihannetilanne, että sen takia mahdollisti tämän, että pystytään asumaan niin kuin näinkin kaukana PK-seudusta. Niin, ja nythän on varmaan niin kuin monella muullakin tullut se, on yritykset siirtyneet enemmän etätyöhön ja sillä on tullut niitä mahdollisuuksia, että muillekin enemmän. Että varsinkin jos on tuommoinen mahdollisuus, niin ilman muuta. Niin. Kyllä koko ajan mä luulen, että monet yritykset niin alkaa panostaa tuohon etätyömahdollisuuteen. Niin etäopiskeluukin tulee koko ajan enemmän ja kaikkea etäjuttuja. Että niin noissa alkaa olla enemmän mahdollisuuksia koko ajan. Ja sitten toinen vaihtoehto tietenkin on se, että kehittää siellä omalla paikalla jotain muuta yritystoimintaa, jotakin semmoista, että kyllähän niin on kaikenlaista omavaraisjuttua ja pystyy kasvattaa ja on siinä paljon mahdollisuuksia, mitä voi kehittää ja keksiä. Että se on niin tosi laajaa, että kannattaa miettiä, mikä on se oma semmoinen intohimo ja mitä itse tykkää tehdä. Että se on tärkeintä oikeastaan siinä. Ja sitten aloittaa pienestä kokeilemaan ja siitä lähtee. Niin sitä tubettaminenkin, josta se piti vaan aloittaa. Niin ja jossain vaiheessa niin vaan piti lähteä tekemään sitä, että ettei niin loputtomin jahkailla, että kun mä saan tämän kameran ja ton ohjelmisto ja tämän, sit mä voin ruveta tubettamaan tai jotain. Mutta loppujen lopuksi se vaan niin pitää lähteä tekemään mitä vaan asiaa. Niin kyllä. Eikö ne kaikki isotkin yritykset ole alkanut sitä autotallista? Niin, kyllä. Kaikki ne isoimmat ja parhaimmat yritykset, että jostain aloittaa sen. Ja sitten tulee myös epäonnistumisia niin kuin yritystoiminnassakin, että ei se heti alkuun mene täydellisesti, vaan että se on hakemista ja epäonnistumista ja oppimista. Ja koko ajan mekin on niin kuin opittu vaan tekemällä rohkeasti, että on mennyt epämukavuusalueiden niin kuin yli tavallaan. Ja mekin aloitettiin aika paljon niin kuin harrastepohjalta koko homma ja vaan siitä niin kuin mielenkiinnosta ja että tykättiin siitä, mutta siitä sitten tuli meille työ. Kyllä. Se voi nyt tää tuntuu vaan ihan työltä. Ja oispa lömää joskus. Mekin hirveästi siis että sitä ei välillä niin väkisinkin miettiä, että mikähän nyt on se juttu ja mitähän sitä nyt ja nyt niin asuntojenkin kanssa, kun me etittiin paikkaa, missä asuu. Alun perin me etittiin PK-seudulta läheltä Juhan työpaikkaa lähinnä siitä niin Espoon jostain tietyn kilometrimäärän säteeltä, niin vanhoja taloja. Me käytiin lukuisissa näytöissä. Me käytiin katsoa niinku taloja, mitkä oli ihan romahtamispisteessä, missä ei ole vettä eikä lämmitystä eikä mitään. Ja sitten semmosia lukaaleja. Ja niinku mietittiin, että mikä se meidän juttu niinku tulisi olemaan. Mutta semmoinen tietty intohimo oli tullut niinku vanhoihin taloihin ja historiaan. Ja musta oli ihana tutkia kaikki ihan ikivanhoja. Me käytiin jossain 1800-luvun jossain, mikä oli ihan museokunnossa. Niin me käytiin sielläkin, että voisiko täällä asua. Mutta tavallaan etittiin sieltä päin kuitenkin pääasiassa. Mutta sitten se oli hirveästi semmoista väkinäistä välillä, että me etittiin ja stressattiin siitä, että miksei nyt löydy jotain. Ja asunnon myynnin kanssa me stressattiin. Ja sitten yhtäkkiä tää tuli ihan puskasta. Me saatiin soitto meidän tutulta,
tai itse asiassa sun isältä, mutta hän sai meidän niinku semmoiselta yhteiseltä tutulta soiton ja vinkin tästä paikasta, että menkää kattoo. Ja tää oli ihan niinku ulkopuolella siitä alueesta, mitä me oltiin mietitty. Et sitten oltiin vähän sillä, että mennään läpällä. Niin, mennään läpällä katsomaan, että siellä on joku maatila, että varmaan joku maatila. Täältä ei enää olisi kyllä ajettu töihin tonne Espooseen silleen pari tuntia, että kun me katsottiin jostain Loviisastakin silleen, että ajateltiin, että no täältä voisi ehkä tunnin vielä ajaa silleen tonne duunia, että kyllä mä tän pystyn vielä. Mutta vähän se, että 8 tunnin työpäivä. Täältä ei olisi kyllä enää ajettu. No ei. Ja sitten mietittiin sitä, että okei 8 tunnin työpäivä, sitten tunti per suunta niin matkaa, että siitä tulisi aika paljon. Et kun meillä oli kuitenkin sit taas se oli haave, että pystyttäisiin olemaan yhdessä. Niin sehän vaan veisi kauemmas meitä siitä. Että kannattaa punnita näitä, että mitkä on ne itselleen tärkeimmät asiat. Mutta sekin oli just se suurin haave, mikä ajoi meitä tänne päin, niin oli se, että me voitaisiin yhdessä tehdä jotain, koska me viihdyttiin niin hyvin yhdessä ja meillä oli aina vähän vitsailti, että vitsi kun voitaisiin olla 24/7 yhdessä, niin sekin oli yksi semmoinen asia, että just haluttiin tehdä yhdessä jotain työtä tai jotain silleen, että keksittäisiin joku semmoinen. Ja tätä kun miettii omalla kohdalla, niin tavallaan, että jos joku pariskunta miettii tai perhe miettii, niin mikä on se teidän juttu? Että haluatteko te olla koko ajan yhdessä, tehdä siellä kotoa käsiin jotain? Onko se teidän juttu vai onko se, että toinen käy jossain muualla töissä, toinen kotona vai kumpikin käy jossain muualla töissä? Että nämä on niin tosi henkilökohtaisia asioita, mitä jokainen miettii omalla kohdallaan ja tekee mikä hyvältä itsestä tuntuu, eikä mene jonkun toisen niin kuin unelman tai kaavan mukaan. Ja edelleenkin, vaikka ollaan tämä vuosi eletty, niin viihdytään hyvin toistamme kanssa. Ja itse asiassa niin kuin tuntuu, että paremmin ja paremmin. Ja sitten ollaan paljon niin kuin se, mikä on ollut hyvä tässä hommassa, että ollaan oltu täällä, niin ollaan myös kasvettu mun mielestä ihmisenä aika tosi paljon. Niin kuin, että on joutunut kasvamaan ja kehittymään jotenkin ihmisenä. Kyllä. Ainakin siltä tuntuu. Että ja kyllä se ekan vuoden aikana tulee niitä semmosia, että meilläkin varsinkin ehkä ekana puolena vuotena niin tuli semmosia ristiriitoja paljon ja me riideltiin ja itse asiassa aika paljon välillä. Niin, ja semmosia, että oli niin uusi tilanne ja me oltiinkin yhtäkkiä yhdessä koko ajan. Niin se olikin vähän yllättävääkin monella tasolla, että meistä tuli uusia puolia totta kai esille, että kun on käyty siellä töissä, oltu siellä enimmäkseen päivät ja yhtäkkiä jaetaankin kaikki yhdessä, niin totta kai siitä tulee ristiriitoja. Mutta se pakotti meidät puhumaan keskenään, koska ei pääse toista pakoon. Niin, kyllä. Ja sitähän me niinku vaikka olisi välillä halunnut. Kyllä. Siis mä muistan edelleen tämän yhden tilanteen, kun Juha meni keskellä talvea meidän pihalla olevan asuntovaunuun. Minä menen sinne nyt yöksi. No sit mä laitoin jonkun niinku itkuviestin perään ja sit sä tulitkin takaisin taloon. Ja sit me sovittiin se homma niinku, ja juteltiin siitä jälkeenpäin. Mutta niitä tuli niitä tilanteita, mutta se, että me pakotettiin puhumaan siihen. Ja sit me ollaan hirveästi luettu kaikkea kirjallisuutta ja muuta, niinku parisuhteita luettiin kaikkea. Ja molemmat ollaan niinku kehitytty, että niinku ei vaan toinen tai jotain, niin. että molemmat ollaan. Mutta se on tärkeää niinku parisuhteessa miettiä näitä, kun tulee näitä tällaisia niinku riitoja ja muuta, niin että kumpikin ottaa vastuun siinä tilanteessa ja katsoo niinku peiliin, eikä syytä vaan toista, vaan niinku käy ne asiat läpi yhdessä ja kuuntelee sitä toista ja pyrkii ymmärtämään, koska me ihmiset ollaan niin erilaisia, niin tavallaan pitää ymmärtää, että se toinen on erilainen, se on oppinut eri asiat, kasvanut eri tavalla erilaisessa ympäristössä, niin ei se ole samanlainen kuin sinä, ei se koe asiat samalla tavalla. Ja tämän kun oivaltaa, että me ollaan erilaisia ja ymmärtää, hyväksyy sen, niin se on niin paljon helpompi. Mutta se, että siihen tarvii sen kaksi. Ei se toinen voi yksinään niin näitä asioita käydä läpi. Mutta tässä tuli pieni parisuhde juttu, koulu tähän väliin vielä, mutta se on tosi tärkeässä osassa mun mielestä. Kyllä. Aika paljon on perheitä tai pariskuntia, jotka on miettinyt näitä ja laittanut viestiä, että hei, kun on haaveillut maalle muutosta, että kertokas nyt vähän jotain vinkkejä. Niin tää on semmoinen parisuhdeleiri myös samalla, että varautukaa siihen. Joo, nyt on puhuttu parisuhteesta. Mun tuli mieleen tietenkin itselleen lapsiperheen näkökulma, koska on kysytty myös sitä, että epäilyttää just niin kuin etäisyydet ja koulupaikat, päiväkodit, kaikki tämmönen, että miten se onnistuu, jos asuu maalla. Kaverit nimenomaan. Että tää on taas tosi henkkoht jokaiselle perheelle, mutta meillähän siis on tästä 8 kilsaa tuohon keskustaan ja siinä on kaikki koulut ja päiväkodit ja tämmöiset. Ja muutenkin palvelut, että meillä on aika lähellä ne. Että se, että muuttaa maalle, niin ei se tarkoita sitä, että se on aina kuin 100 kilometriä lähimpää kauppaa, vaan että on semmosia paikkoja, missä on oikeasti niin on kouluja näitä. Onhan paljon kyläkouluja ja muita lopetettu, mikä on aika harmi, mutta kyllä niitä on kaikenlaisia kouluja vielä muuallakin kuin siellä Helsingissä ja Espoossa, että se kannattaa katsoa vähän paikkakohtaisesti. Mitä kavereihin tulee, niin meillähän on myös silleen, että kun ei ole naapureita. No tuossa on kilsan päässä itse asiassa lapsiperheitä, mutta ei mitenkään, kaikilla on kuitenkin omat menot ja muut, että aika vähän silleen tulee nähtyä.
Mutta meillä just esimerkiksi eilen, kun oli ystäväperhe kylässä, niin oli sitten Juliankin lemppari kaveri täällä yökylässä, että meillä sitten kun kaverit tulee, niin ne on sitten kanssa vähän pidempään. Ja itse asiassa oli just viime viikollakin oli yksi toinen lapsiperhe kylässä ja niiden 2 lasta. Ja meillä käy yllättävän paljon vieraita. Ja ensi viikolla tulee vieraita ja sitä seuraavalla viikolla tulee vieraita. Että... Meillä käy niinku, siis aikuisvieraita, meidän kavereita, mutta käy niinku lapsiperhekavereita. Että se on ollut kyllä kiva. Ja Julia käy kerran viikossa kerhossa. Ja itse asiassa olisi mahdollisuus käydä 2 kertaa viikossa. Siellä on sellainen luontokerhokin, mitä me ollaan mietitty. Vaikka se on vähän isommille lapsille, mutta Julia kyllä sopisi sinne joukkoon hyvin. Et kyllä niin kun moni kunta ja seurakunnat ja kaikki järjestää erilaista toimintaa. Että sit voi miettiä, että jos ei ole lähellä lapsiperheitä, niin jotain harrastustoimintaa jossain siinä samalla kunnalla tai jossain lähikunnalla. Että kyllä sitä kaiken näköistä keksii. Ja meilläkin tietysti, kun on paljon eläimiä ja kaikkea, niin siinäkin löytyy kaiken näköistä tekemistä. Sitten kyllä. Julia tykkää niiden kanssa hommailla ja hoitaa eläimiä. Ja sitten tietysti kun meillä on isovanhemmat tuossa noin, niin myös heidän kanssa tykkää viettää aikaansa paljon. Että... Niin kyllä. Joo, että silloin, ja sitten en tiedä, silloin kun kaupungissa asuja oli lähellä siinä ympärillä paljon lapsiperheitä, niin aika vähäistä kuitenkaan vietti aikaa niin kimpassa. Totta kai siinä pihalla sitten näki enemmän ja näin, mutta en mä ole kokenut mitenkään, että täällä nyt olisi niinku ihan mahdottomasti vähemmän sosiaalisia kontakteja, mutta tämä just riippuu taas monesta tekijästä. Niin, että näitä voi punnita, kun katsoo niitä paikkoja, niin vähän katsoo sitä ympäristöä, mitä siellä on sillä paikkakunnalla ja millaisia ystäviä on, että tuleeko ne kylään vai ei. Kyllä ne tulee kylästä jossain vaiheessa. Sitten kun on se ihana paikka, niin näkee kuvista, että vitsi mikä paikka, pakkohan tuonne päästä kylään. Ne oikein änkee. Voi olla myös käydä niin, että niitä käy vähän liikaakin. Meillä on kesät ollut yleensä silleen, että on hirveä tungos. Kaikki haluaa kylään. Ja ympäristönä siis kyllä mä itse koen, että maaseutu on niin kuin ainakin meillä tuntunut paremmalta ympäristöltä kasvaa kuin kaupunki. Et kyllä täällä vaan on jotenkin, se koti ei rajoitu seinien sisään, se on koko tämä meidän iso tontti, melkein 15 hehtaaria. Meillä on eläimiä, me hoidetaan niitä yhdessä ja ylipäätään ollaan perheenä enemmän yhdessä kuin kaupungissa oltiin. Niin siinä on niin paljon plussia kuitenkin verrattuna niihin miinuksiin, että kyllä tämä on meillä toiminut parhaiten näin ja ollut niin kuin lasten kanssa helppo olla. Kyllä. Nyt alkaa muuten tulee vähän jo viileimmät kelit tässä villapaidan kanssa. Vähän välillä silleen. Mutta se on vaan state of mind, sun pitää vaan päättää, että sulla on mä yritän miettiä silleen, että tää on vaan niinku tunne. Joo, sit kun mä mietin, että tää on vaan tunne, niin sit mulla menee ihan ohi kaikki, mitä pitäisi puhua. Niin, pitää keskittyä liikaa. Niin se avantouintikin, että sun pitää vaan olla silleen, että ei tunnu missään. Niin. Mut joo, jos pitää täristää, niin se johtuu vaan siitä, että meillä on ihan liian vähän päällä. Mä en vieläkään halua luovuttaa tuon kesän suhteen, että mä laittaisin mitään toppatakkiä päälle. No nyt oli luvattu, että vielä tulee jotain 20 asteikin lämpöä. No niin, ei luovuteta. Täällä on lämmin. Mut joo, lasten kanssa tosi jees. Sitten, no mitäs kun on katsomassa paikkaa. Me käytiin monessa näytössä ja verrattiin erilaisia taloja. Sä oot olleet talonrakentaja ja sä oot opiskellut. Sä tiedät, miten nämä talot rakennetaan, mitä pitää katsoa. Niin. Tietenkin. Niitäkin voi vähän miettiä. Miksi me päädyttiin just tähän taloon? No siis me ei päädytty itse asiassa tähän taloon, vaan me päädyttiin tähän paikkaan. Niin, tämä paikka, kokonaisuus vei meidän sydämeen. Tässä oli ne kaikki elementit, mitä me haluttiin. Oli järveä, oli vähän eläimille tiloja, oli tuommoista aittaa tuolla ja oli iso tontti, että ja sitten oli kaikennäköistä, niin kuin, että me ajateltiin, että halutaan vähän semmoisen niin kuin touhuumista. Kyllä. Ja täällä riittää sitä touhuumista. Niinpä, joo, ja se oma rauha ja luonto ympärillä. Tässä oli, että on just, me koetaan, että se koti ei ole just noiden seinien sisällä, vaan se on koko tämä alue, että ei pelkästään se talo. Mutta tietenkin talostakin oli tärkeää katsoa, että se on sille hyvässä kunnossa, kun on vanha talo, että siellä ei haise millekään. Toi on, niin kuin ennen vanhaa rakennettiin ehkä paremmillekin paikoille, yleensä valittiin ne talon paikat silleen niin kuin fiksusti. Niin tääkin on tälleen mäen päällä Kukkulalla, niin siinä ei sillä tavalla, että... Se on pysynyt hyvin kuivana tossa niin. Ja on hyvä kattorakennetta, että kaikki noin kunnossa, no varsinkin just katsoa, ettei valunut mitään vesi, että vesivahingot on hankalia. Ja sitten se, että kun on rempattu, niin jos on vedetty muovilla ihan ympäriinsä, niin mitä kyllä tuollakin on tehty, mutta siitä kannattaa vähän tarkempi olla. Sitten aina jos on alkuperäisessä kunnossa, niin se on aina yleensä parempi, koska niitä ei ole sit pilattu silleen umpeen. Että sieltä voi vähän availla ja rapsutella, ja jos on tuttava piirissä tai ei tuttava piirissä joku
ammattilainen ja ottaa vaikka semmoisen mukaan sit haistelemaan ja tutkimaan. Ja, että ottaa joku homeherkän mukaan. Niin, joku semmoinen, joo. Homekuora. Niin, että joku semmoinen, joka vähän tietää enemmän, jos ei itsellä ole sellaista tietämystä ja vähän jännittää se asia. Että meillekin oli silleen, että kun oli tuttuja justiinsa, jotka on rakennusmiehiä ja näin, niin kävi kans sit katsomassa ja totesi, että on tosi hyvässä kunnossa niinku ikäisekseen. Ja hintakin ratkaisee. Tämähän on aika edullinen, kun vähän kauempaa niin, hankkii tämmöisen paikan, niin siis hintahan on niinku ihan toista luokkaa kuin PK-seudulla. Sitten me mietittiin, että jos toi talo nyt olisi vähän huonossa kunnossa, niin ihan sama. Niin, sitten vaikka nukutaan teltassa pihalta ja rakennetaan joku uusi, tai jossain tuolla rantatönössä nukutaan sitten, että ei ole niin justiinsa. Et siinä on isompi riski, jos maksaa tosi paljon joku talo ja sitten siinä ilmenee jotain ongelmia, niin totta kai se on aina niinku sitten se niinku semmoinen rahareikä. Ja me ei olla just mitään suurempia remontteja alettu tekemään, että ollaan ihan rauhassa asuttu tuossa ensimmäinen vuosi, että pikkasen ollaan jotain maaliin laitettu pintaan, mutta mitään muuta sen kummempaa. No joo, ollaan revitty joku koko lattiamatto tuolta pois. Mutta sekin vasta vuoden jälkeen. Niin, se oli vuoden jälkeen. Että... Se on muuten hyvä se perinnemestarit, se sivusto, niillä on mun semmoista ohjelmaakin, semmoinen vanha ohjelma. Me katsottiin se silloin ennen, tai silloin katsottiin näitä paikkoja, ja sitten niillä on kirjallisuutta ja muuta, niin kannattaa tutkia. Mutta siinä muistaakseni tai jossain muussa luki se, että kannattaa asua vuosi ennen kuin tekee mitään. Et aika moni tykkää remppaa heti kaiken, mutta kyllä mä tälleen antaisin vinkin, että älä remppaa ihan heti kaikkea. Että sitä silloin kun me tänne tultiin ekoi kertoin, niin oli semmoinen ajatus, että kaiken maalaan valkoiseksi, piste. En mitään muuta edes suostu ajattelemaan, mutta onneksi en ottanut pensseliä käteen ja ruvennut sutimaan, mitä sattuu tonne seiniin. Että me ollaan asuttu ja sitten on ruvennut tykkäämään eri pinnoista, semmoisista puupinnoista ja vähän eri väreistä. Ja, et ei se ei kannata ihan heti lähteä. Kaupungissa meillä oli tosi valkoinen, Ikea-kalustein kalustettu koti. Kaikki piti olla valkoista tai harmaata ja nyt ei ole yhtään semmoinen ajatus, että ihan rauhassa katsoa ja fiilistelee sitä talon henkeä. Ja mitä enemmän mun mielestä pystyy käyttämään hyviä hengittäviä materiaaleja, poistaa niitä muovipintoja vaikka pois päältä ja antaa pintoja hengittää, niin se on vanhassa talossa aina hyvä. Kävi hakemaan meille takit, koska nyt tuli vähän liian kylmä kuitenkin. Juha teki punnerruksi. Ja akku loppu. Ei muuten akutkaan kestä, kun tulee kylmät säät. Ei samalla tavalla enää kuin kesällä. Ei tässä sadetta hirveästi lämmitä, mutta kyllä se vähän tuulta pitää. Mut joo, nyt on puhuttu talon valinnasta. Vähän se mitä voi katsoa, ettei haise homeja. Niin. Mutta taas talon kanssa tosi henkkoht, että mistä tykkää, minkälaiset talon tarvii, minkä kokoinen perhe, minkä verran tilaa. Mutta ehkä kannattaa yksi juttu mikä on, niin miettii, että tarviiko niin paljon, että mekin yksi juttu, no tietenkin haluttiin säästää rahaa, niin sen takia ei ruvettu remppaamaan heti alkuun, vaan tyydyttiin askeettisiin olosuhteisiin. Ehkä myös haluttiin vähän testaa meidän rajoja. Mutta myös se, että pohdittiin sitä kanssa, että kun ihminen pärjää niin paljon vähemmällä, että kun sitä on tottunut siellä Espoossa kun asuu, niin että on astianpesukone ja on sitä ja on tätä ja on tota, että kaikki pitää toimia napin painalluksella ja olla hienoa ja kiiltävää ja näin. Että tarviiko oikeasti olla vai että riittäisikö vähempikin tai voisiko tottua vähän vähempää, koska sitten kun sitä rahaa ei pala niin hirveästi kaiken näköiseen, niin sitä on aikaa paljon enemmän kaikkea muuhun, kun ei tarvitse painaa niskalivasta töitä. Niin, et jotenkin me haluttiin sitä vähän kokeilla, että vähän vähemmällä pärjättäisiin ja elettäisiin askeettisemmin, niin olisiko vähemmän kuluja ja voisiko vähän vähemmän tehdä töitä ja näin, että sitäkin kanssa. Koska mitä enemmän sulla on kaikkea tilpehööriä, niin sitä enemmän on stressiä ja niin, kyllä. Materiaa. Mutta just kun meillä ei ekaan vuoteen esimerkiksi tullut vettä, niin, ja sitten kun se tulikin sitten vuoden jälkeen, niin olihan se aikamoinen kokemus sitten, että pääsi lämpimään suihkuun ja kyllä. Sitten se joku pyykin peseminen, esimerkiksi astian peseminen, niin vaikka nykyäänkin pestään käsin astiat, niin kyllä sekin helpottui huomattavasti siinä. Ja sitten sama toi pyykin peseminen, kun ennen mä hain aina traktorilla kaivolta vettä monta 100 litraa ja sitten se piti lämmittää erikseen. Ja aikamoinen homma. Niin kyllä siinä se meni sitä aikaa. Mutta siinä oppi tai kasvoi silleen, että nyt just arvostaa tosi paljon, kyllä. Että se vesi tulee. Että perustuollaiset kotiarkiaskareet, niin ne ei ole niin pahoja mitä ennen. Aina pitäisi olla sellainen pieni downshiftaus välillä, että arvostaisi niitä asioita, mitä on sitten. Pitäisi olla semmoinen
just joku tämmöinen paikka, mihin ihmiset pääsivät testaamaan tavallaan vähän askeettisempiin olosuhteisiin. Pitäisi vähän niin kuin selviytyä ja vähän niin kuin käyttää enemmän aikaa ja kaikkea semmosia. Kyllähän monella on niin kuin kesällä just on semmoinen sähkötön ja vedetön mökki, mutta kyllä ne mökitkin alkaa nykyään olla aika niin kuin semmosia mökkejä. Niin, semmosia high-tech. Että enemmänkin on niin kuin huviloita ja semmosia, Niin on. että ei ne oikeasti niin kuin, mitä joskus aikoinaan niin kuin mökkikäsite oli, niin ei siellä varmaan sähköä eikä vettä tullut. Mutta joillakin on vielä semmosia niinku kokee, että nauttii olla sellaisessa, että on niinku aika askeettista ja ollaan niinku jotenkin tuntuu, on lähempänä luontoakin, kun käy hakemaan sitä vettä ja muuta. Mutta tämä on taas henkkohta asioita, mutta kannattaa niinku miettiä sitä, että onko oikeasti semmoinen kuin on. että kun asuu siellä kaupungissa, niin ajattelee, että mä oon tosi tämmöinen moderni ihminen ja mä tykkään, että on kaikki helppoa ja tämmöistä nopeata ja näin. Niin en mä nyt ollutkaan kyllä ihan semmoinen ihminen, tai en mä enää ole. Mutta kyllä mä totta kai niinku, nytkin kun on töitä paljon ja muuta ja pieni vauva, niin nyt kun se vesi tulee ja toimii tämmöiset asiat, niin totta kai ne helpottaa ja on niinku järkeviä jossain tilanteissa, että näin. Mutta ei tarvitse olla ihan kaikki niin viimeisen päälle. Myös talon suhteen siis kannattaa olla hyvin avoin. Ja vähän rupuisempikin talo, niin voi olla oikeasti ihan unelma. Niin, kunhan se on terve talo. Niin kyllä. Sillä tavalla. Niinpä. Meillähän on täällä eläimiä. Jos on kiinnostunut eläimiä hommaamaan, niin tietenkin se riippuu siitä, että minkälaista työtä tekee, onko aikaa siis hoitaa eläimiä, koska ne vaatii kuitenkin päivittäistä. Riippuu minkälaisia eläimiä nyt on, mutta jos puhutaan niin kotieläimistä, niin joka päivä ne vaatii sen, että niitä hoidetaan. Ja mun mielestä siinäkin on hyvä sillä, että pikkuhiljaa niidenkin kanssa, että hommaa jonkun yhden eläimen kerrallaan ja sitten niin kuin opettelee tavallaan. Siinä on kuitenkin aina oppimista sen uuden eläimen kanssa. Kyllä. Ja myös se, että opettelee jo etukäteen sen elämän, niin kuin, mitä se vaatii. Kyllä. Ja sitten kun on niin kuin se hallussa, niin sit voi miettiä, että otanko uuden elämän, että jaksanko vielä. Jaksanko ja onko aikaa, onko rahaa, koska kyllä siis rahaakin menee. Että no, kesällä menee vähemmän, kun meilläkin lampaat ja vuohet ja muut, ne on niinku ulkona paljon ja syö luonnon antimia, niin ei ne syö silloin, ei tarvitse ostaa niille ruokaa. Mutta talvella niin pitää heinät ostaa ja rehut ja niin pitää navettaa tyhjentää ja siivota ja pitää käydä lypsyllä. Ja nämä riippuu eläimestä paljon, mutta kyllä jos niinku lampaat ja kanat, niin niistä on kiva aloittaa. Niin, kanat on aika semmonen niinku vielä easy. Niin. Sitten taitaa joku lammas, niin se vaatii jo paljon enemmän. Se vaatii enemmän tilaa ja muuta, mutta sitten toisaalta kanat tarvii lämmityksen talvella ja lampaat ei, että ne pärjää niinku tommosessa viileässä navetassa tai kylmässä navetassa, että kunhan on niinku suojassa paikka kuitenkin, että silleen kuiva ja hyvä paikka, mutta kanat tarvii lämmityksen, että se on joko sitten se kestopehku, mitä on ennen vanhaa käytetty, kun ei ollut sähköä, tai sitten se on niinku lämmitys ja eristys. Niin miettii mikä itselle on sitten ja haluuko siitä hyötyä, tuleeko se lemmikiksi se eläin vai onko siitä, haluuko jotain pientä omavaraistelua, että mehän alun perin mietittiin, että halutaan vähän kokeilla omavaraistelua, että just kanoja niin kuin kananmunien takia ja no lampaat tuli kyllä vaan lemmikiksi ja niin kuin syömään ruohonleikkureiksi ja näin. Villaahan me ollaan otettu talteen, me ollaan käytetty itse asiassa villaa sit jossain pienissä piharakennusten eristämisjutuissa esimerkiksi. Kyllä. Mulla oli mielessä, että mun olisi pitänyt opetella siis kehräämään, tekemään lankaa. Ja meillä on itse asiassa rukkikin, mikä on nyt korjattu, mutta mä en ole vielä ollut oikein. Ei ole inspis tullut eikä ollut hirveästi aikaa. Että se on joskus sitten. Että kaikenlaista mahdollisuuksia on, mutta ei niistä kannata stressiä ottaa, että pitää olla sitten ihan super omavarainen, koska se vie aikaa kuitenkin. Mutta jos semmoista paloa löytyy, niin sehän on ihanaa, jos on semmoinen ympäristö. Ja voi olla aluksi semmoinen, että halusi tehdä kaiken näköistä, mutta loppujen lopuksi sitten kuitenkaan ei puoliakaan kerkeä tekemään. Kyllä. Sitä alkoi aika innoissaan ja kaikkea pitäisi saada valmiiksi ja tehtyä ja opittua ja muuta, mutta kansi siinäkin pitäisi semmoinen järki päässä, että ettei me stressin puolelle, koska kyllä me huomattiin ekana kesänä, että täälläkin saa stressin aikaiseksi ihan helposti. Niin, kyllä. Sani innoissaan tekee ja kivatkin asiat voi mennä stressin puolelle, että pitää siinä semmoisen tasapaino. Ja se ehkä se tasapainon löytäminen on ollut se isoin haaste tämän vuoden aikana, että on sopivasti on töitä ja harrastuksia ja uusia projekteja ja muuta. Niin. Ja meillä se on sille periaatteessa jännä kuvio, koska me ollaan se työn ja vapaa-ajan sitä rajaa ei oikeastaan ole. Ei ole oikeastaan, että se vähän sekoittuu. Niin. Mä oon huomannut nyt sen, että on ollut tehnyt hyvää pitää ihan päiviä silleen, että ei tee mitään siihen työhön liittyvää. Että sitten mä oon pitänyt ihan puhelimen pois silmistä suurin piirtein. Ja että ei, mutta yrittämiseen taas kuuluu se, että ei sitä voi kuitenkaan olla ihan kokonaan pois. Mutta en mä tiedä. Sitten toisaalta kun siitä työstä tykkää, että sekin, että miten siihen suhtautuu siihen työn tekemiseen, niin sillä on iso vaikutus. Että
kun sen ajattelee semmosena, ei semmosena pakkotyönä, vaan että se on semmoinen niin myös elämäntapa ja harrastus ja semmoinen, niin silloin sitä on ihan kiva niin tehdä. Niin kyllä sekin vaatii sitten, niin kun ennen on tottunut siihen, että sulla on se työaika, minä määrättynä aikana sä meet töihin ja se on sillä selvä, mutta täällä sä oot kuitenkin itses herra ja Niin. meidänkin on oma yritys, niin sitten, että niin kuin Se on vaatinut välillä ei opettelua. välttämättä aina ei huvittaiskaan niin kuin silleen, niin, että kyllä, kyllä. niin Sitä helpommin valitsee sit sen, että teekö mä nyt jonkun työasian, jonkun kirjanpito- tai sähköpostijutun tai jonkun vai pitäisikö siirtää huomiselle, niin kyllä mä oon huomannut, että mä helposti niinku rupean sille välillä sit siirtelemään niitä ja että se on niinku, että se, että on itsensä pomo, niin sen niinku oppiminen siihen on kans joskus haastavaa, mutta kyllä se oppii. Kyllä. Kannattaa tiedostaa sitä omaa mieltä ja katsoa mitä siellä oikein liikkuu, että rupeeko niinku laiskottelemaan tai tekeekö liikaa, että tasapaino. Ja kaikista asioista, uusistakin asioista tulee sitten jossain vaiheessa vähän niin kuin semmoista itsestäänselvyyttä. Tai siis sillä tavalla, että sitä voi helposti tottua siihen elämään ja että alkuun kaikki tavallaan on ihan mahtavaa, upeaa, ihan mieletöntä ja sitä on ihan kiitollisuutta pursua joka jutusta. Et nyt silloin muutettiin tänne, niin mähän ihan itkin, että mä olin niin liikuttunut siitä ja joka päivä yön myöhään tuolla ja järjestelin jotain kaappeja, kun mä olin niin onnessani ja innoissani ja ei huole häivää. Mutta kyllä siinä, sit kun se arki alkaa ja ne asioihin tottuu, niin se on ihan kaikessa. Et vaikka olisi mikä huvila tai mikä paikka, niin se muuttuu arjeksi ja siihen tottuu. Ja sitä pitää muistutella joskus itselleen, että sitten kun sitä vaan painaa menemään vähän sokeena, niin avaa silmät ja katsoo, että miten hyviä on asiat. Ja muistuttaa itselleen, että minkälaista on aikaisemmin ollut elämä ja mitä se nyt on ja miten onnellinen on. Ja se on kaikessa hyvä muistutella. Mutta myös täällä, vaikka meidän elämä näyttää ihanalta ja se onkin ihanaa, mutta myös meillä se on arkea ja me tehdään töitä ja kaikkea. Että ei se ei me olla koko ajan silleen vaikka aika paljon ollaan. Ja sitä on muuten hyvä, että välillä jos on huono päivä, niin tuulettaa ja Että vähän niin kuin aivo pesee itselleen, että on iloinen, niin se rupeaa väkisinkin naurattaa. Niin. Välillä kun sä laukaisit joku tilanteen, kun meillä on joku vähän stressillinen päivä, niin sitten Juha on silleen, hyvä Juha! Sitten mä rupean nauraa, niin se tilanne laukee sillä. Sitten me tajutaan taas, miten hölmöä on stressata. Niin, kyllä. Että se ei vie mihinkään. Nämä on semmosia asioita monessa. Pitää itseänsä ottaa väliin silleen, että tukasta kiinni. Hei, herää! niin kyllä, se auttaa sitten siihen. Mut joo, että eläinten kanssa tiivistelmä se, että miettii eläin kerrallaan ja se oman elämäntilanteen mukaan, onko aikaa, onko kotona kuinka paljon ja on valmis hoitaa. Ja sitten myös, että kun lähtee lomille tai jonnekin, niin onko hoitopaikkaa niille tai hoitajaa. Että meillä on taas sille ihana tilanne, kun sun vanhemmat on täällä, niin me ollaan päästy lähteä vaikka päiväksi tai pariksi jonnekin ja he on pystynyt hoitaa eläimiä. Ja se on ollut tosi ihanaa. Sitten me on tutustuttu tässä niin kuin lähialueen muihin ihmisiin, niin meillä on käynyt täällä sitten lypsejä ja muuta. Ja sitten taas on tarjottu sit omaa apua esimerkiksi taas niin kuin tutulle maatilalle tälle, että voidaan mennä hoitaa niiden eläimiä. Että semmoista kannattaa myös sitten miettiä ja tutustua niihin ihmisiin sillä paikkakunnalla pikkuhiljaa. Niin, vaikka tää on niin ihana paikka, niin välillä on kiva käydä jossain muualla. On. Kyllä. Se on kiva käydä jossain kaupungissa tai Juhalla oli synttärit tuossa. Onneksi olkoon. Kiitos. Hyvä Juha! Ja me oltiin sitten, tehtiin pieni hotellireissu tonne ja oltiin yksi yö, niin kuin, että Liivi oli mukana. Koska mä imetän, niin pitää olla mukana. Mutta Julia jäi sitten tänne maatalon emännäksi ja jäi ihan mielellä ja jäi mummon kanssa hoitaa eläimiä sitten. Mutta se oli kiva olla yksi yö poissa. Sitten oli kiva tulla takas. Kyllä. Niin näitäkin asioita miettii sitten ihan rauhassa, ei kiirehdi. Me ollaan opittu kiirehtimisen jälkeen, että älä kiirehdi liikaa, koska me kiirehdittiin vähän välillä. No siinä on varmaan aika paljon mitä me ollaan opittu, mitä pitää ottaa huomioon, jos harkitsee. Tuleeko sulla mieleen vielä jotain? Muuta kuin, että on kylmä. Nyt se vie sun ajatukset. Niin. Mut hei. Mut hei. Jos teillä tulee jotain kysymyksiä, niin laittakaa tonne kommentteihin, niin käydään vastailemassa. Voi olla, että ei nyt muistettu ihan kaikkea tässä kertoa. Niin sitten kerrotaan. Sä voisit pitää ehkä joku Insta-livenkin asiaa tiimoilta jossain vaiheessa. Mä en ole pitkään aikaa pitänyt. Mä kerran pidin tossa ja sit mä ajattelin, että joo mä rupean pitämään, mutta sit mä vähän niin kuin unohdin koko asian. Niin se olisi ihan kiva kyllä pitää. Jengi voisi kysellä. Kysellä kaikennäköistä ja vastailla sit siinä. Kyllä. Ja voidaan tehdä joku jatkoosa tälle videolle, että jos tulee jotain uusia semmosia hyviä aiheita. Niin aina ei muista kaikkea kuitenkaan. Niin. Voidaanko sit vaikka syvennytään johonkin tiettyyn juttuun tai jotain. Mutta heittäkää ideoita ja kysymyksiä, niin vastaillaan. Ja ensi kerralla taas jotain muuta. Katsotaan mitä keksitään. Ja. Me lähdetään nyt sisälle. Ja. Täällä on kylmä.
Katsotaan, onko itkuhälyttimessä tapahtunut mitään? Ei oo. Liivia siis nukkuu tossa, ollaan tässä meidän talon etupihalle, nukkuu tossa ikkunan takana ja Julia kattoo Pikkukakkosta. Mut mennään nyt sisälle touhuun jotain muuta. Nähdään ensi videossa. Moi moi! Moi moi!